Tuon vielä viimeisen lenkin tähän muistisen ketjun Veikosta. Kouvolan herättäjä juhlilta, muistaakseni vuonna 1997. Oli hyvin kuuma kesä ja herättäjä juhlilla helle. Ja ihan perheenjäsenet kysyttiin Veikolta, että mitenkä sinä jaksat olla tuossa moninkertaisessa villarangasvaatteissa tuossa körttipuvussa. Päivästä toiseen tällä herättiin juhlilla. Ja Veikko vastasi ehkä hiukan jo ärsyyntyneenä tähän kyselyyn, että kun minä olen muodin orja. Tässä Veikko oli niin johdonmukainen koko ikänsä, että hänellä ei virkapukun lisäksi mitään muuta juhlapukua koko ikänään ollut kuin körttipuku. Ja siinä vaatteessa hänet myös sitten viimeiselle matkalleen saatettiin. Hän itse on kertonut, että hän piti kravaattia yhden ainoa kerran elämässään. Ylioppilasjuhlissa siihen oli lainattu Viljo Korholan Veikolle ihan liian pieni puku. Ja Antti Korhonen oli Järvissalla yksin vannuhuoneessa kiristänyt sen kravaatin semmoisiin lukemiin, että Veikko oli päättänyt, että tästä lähtien olkoon körttipuku minun vaatteeni. Hän tämän lupauksen teki tähän. Muotiin sitten itsensä orjuutti. Muotihan on sitä, että seurataan jotain vaatteen vartta tai puhevartta tai käyttäytymisen tapaa, joka on jossakin tietyssä joukossa ajateltu, että näin kuuluu ihmisen olla. Ja näistä muodin kiroista on kirjoitettu satoja vuosia Sorollaisen Poskillassa satojen vuosien takaa, ja valitetaan, että sen päälle nyt kaikki enimmästi itsensä lyövät, kuinka he taitaisivat koreasti käydä. Ja körttipuku tietysti oli tämän koreasti käymisen vastareaktio. Heränneet mielellään korostivat, että tämä on se tavallisen talonpoikaiskansan puku, joka tälle kansalle hyvin riittää vaan. No, eihän se körttipuku enää 30-luvulla mikään tavallisen talonpoikaisen kansan puku ollut. Veikkokin joutui sen Lapuvan körttiräätälillä kuulemma teettämään ja ilmeisesti vielä itse Lapuvalta asti hakemaan. Että kyllä se aika erityinen puku oli. Minä luulen, että tänä päivänä Hugo Bossin Boutiquesta Helsingin Esplanadilta saisi tummia vaatteita päälleen halvemmalla kuin teettämällä itselleen körttipukun. Mutta minkä takia sitten Veikko tähän muotiin halusi liittyä? Siitähän kertoo itse kirjoituksessa, jonka otsikko on Siteitä ja solmuja, herättäjäyhdistyksen julkaisemassa kirjassa Lämpimään tupaan. Hän kirjoittaa, että ehkä koulutien alintumainen vaikeus johti lupaukseen. Jos Herra auta tämän koulun onnelliseen päätökseen, puen jälleen ylleni vanhempieni rakastavan puun. Siitäpä sitten tulikin inhimillisesti katsoen eräs voimakkaimmista siteistä heränneeseen kansaan. Elämän varrella on mieli tehnyt vaikka minne, ja Herran kirja yksin tietää, mitä syntiä on karttunut synnin päälle, mutta tuolla puvulla on ollut ihmeellisen väkevästi varoittava ja suojeleva voima. Maailman räikeisiin synteihin ja sielun tappaviin menoihin vetoa tunteva ystäväni, pue päällesi körttipuku. Ei sen ansiosta taivaaseen päästäksesi, eikä ollaksesi muita parempia, ehkä jossakin sillä ylpeilläksesikin. Ihminen on valmis suunnattomiin uhrauksiin, jopa itse kidutukseen, kelvatakseen ja päästäkseen nauttimaan täysin siemauksin maljasta, jonka saatana ojentaa. Heränneen kansan puku on siunattu, jos se on varjellut edes yhdestä lokaaläkäyksestä. Näin kirjoittaa mies, joka kesähelteellä körttipuvussa hikoillessaan sanoo olevansa muodin orja. Veikko näki, että jos ihminen on diivaillakseen, niin se häneltä kyllä onnistuu vaikka körttipuvussa. Ja pätemisen tarvettakin tällä puvulla voi pönkittää. Tämä on sitä muotia. Mutta entä sitten se orjuus? Jos minä ymmärrän Veikkoa oikein, niin tämä körttimuodin orjuus, näin Veikko ajatteli, varjeli hänet vielä pahemmalta orjuudelta, siltä maailman orjuudelta. Siltä orjuudelta, joka piiskaa ihmistä pätemään ja kelpaamaan ja loputtomiin uhrauksiin ja suorituksiin ja samalla tuomitsee hänet ikuiseen kelpaattomuuteen. Kyllähän Veikko uhrautui. Mutta ne uhrit, joita hän antoi isänmaalle, perheelleen,
lukemattomille ihmisille, joita hän pappina palveli. Ne uhrit annettiin, koska ihmiset niitä tarvitsivat. Ne olivat siis rakkauden uhreja. Veikon, sulla ei lausuttu korskeita arvioita ihmisistä eikä varsinkaan Jumalasta. Mutta se työ, jota hän kymmeniä vuosia teki, niin kuin sanotaan, pienten ihmisten parissa, oli kysymys sitten perunoista tai perunan rahtaamisesta Lappiin, tai minä ajattelen erityisesti Itä-Suomen kuuroja, josta Veikko varmaan pitkänä kuurojen pappi aikana oppi tuntemaan joka ikisen. Hänen työpäivänsä saattoi koostua siitä, että hän ajoi autolla Mikkelistä jonnekin hyvin kaukaseen Suon mutkaan, hoiverteli pitkospuita myöten jonkun kuuron seurakuntalaisensa mökkiin hänen kodissaan käymään ja ajoi sieltä takaisin Mikkeliin. Tämä on sitä Veikon antamaa uhria. Tämmöiseen se Veikon muodinorjuus hänen vei. Veikko aina vähätteli opillisia ansioitaan, opillista sivistystä, ja kammoksui teologisia väittelyitä ja oppiriitoja. Ei niihin koskaan antautunut. Suhtautui kuitenkin samalla kunnioituksella kuin kaikkiin muihinkin ihmisiin ja ymmärryksellä myös liian kanssa oppia saaneeseen pölypoikaansa, mistä häntä lämmöllä muistan. Vanhassa kirkkokäsikirjassa sanotaan, että jos ruumista siunattaessa esitetään vainaja elämänkerto, niin on se tehtävä ilman liikanaista laveutta ja turhaa kehumista, ja sen takia minä lopetan nyt. Ja pyydän, että ne, joilta se nyt parhaiten lähtee, niin aloittaisivat vielä kerran tämän virren, älä anna mun viivistellä.